Moi! Mä lähdin mukaan vegaanihaasteeseen siksi, että mä rakastan eläimiä. Vegaanihaaste on ihan loistava tapa lähteä kokeilemaan kasvisruokavalintoja. Vähän muuttamaan niitä omia ajattelutapoja ja syömistottumuksia. Mä osallistuin vegaanihaasteeseen, koska ilmastoasia kiinnostaa. Mä osallistuin vegaanihaasteeseen viimeksi sen takia, no, koska olen vegaani, mutta huono kokki! Parasta vegaanihaasteessa luonnon ja eläinten pelastamisen lisäksi on se päivittäinen uutiskirja. Mä osallistuin vegaanihaasteeseen ja siitä jäi käteen hyvän mielen lisäksi myös paljon hyviä vegaanisia reseptejä. Eläimet ja ympäristö kiittää, joten mä suosittelen sitä kyllä ihan kaikille. Ehdottomasti suosittelen. Suosittelen. Mä suosittelen ihan joka ikiselle, että lähtekää messiin vegaanihaasteeseen. Suosittelen ehdottomasti testaamaan vegaanihaastetta. Hirveän lämpimästi suosittelen vegaanihaasteeseen ryhtymistä. Itse kokeilin sitä ja sen seurauksena aika pitkälti syön nykyään vaan kasvisruokaa ja I love it. Siksi vegaanihaasteet.